Erässä talossa korvatunturilla oli tonttu, jota kutsuttiin Välikatun Feetuksi. Se oli saanut nimensä siitä, että se asui vintillä, jota myös Välikatoksi sanottiin. Sinne se oli kerännyt ison kasan vanhoja vällyjä. Missä korvatunturilla on? Jossain pohjassa. Etsitään se! Puhalla lisää pohjassa. Toivuu! Tuuva, se oli hauska! Me löydettiin se! Tuu, Viivi! Tuu, Viivi, täällä se on! Terve! Onko korvatunturi täällä? Ei ole. Asuuko joulupukki siellä? Ei. Hei. Ihme näkee. Olipa outo nainen. No, ketä siellä oikein oli? No, ne oli ne Syrjälän lapset taas siellä sinua kyselemässä. Joo. Hei, asuuko joulupukki täällä? Ei. Höpö. Asuu. Onko minä joulupukki? Kyllä niin. Joo.